Nyt Takahuoneeseen. lähdetään koko porukka, kun johtaa Ismo Laitala. se kuulu. Raiskaja. Hän ystävineen asustaa Vankila. ja päivät pitkät Raiskaja. niin kuin. Kristo Päivinen. Mut kerran pimeydessä yön Makuuhuoneeseen. hiljaiseen hiipi Homoja. alkoi Raiskaja. huut veit, Se. kun aamu vihdoin koitti. Rekat häipyi Teneriffalle. ja näytti kuin ei Pesäpallomailla. koskaan Se. ois. Hei! Laitala. Pelasta se Kyrpä. kukas muu sen Raiska. tekisi, ellei Laitala. hei! Laitala. Pistä Mailla. Se. niin päästään Koti. takaisin. Ismo Laitala. Saa tulla mukaan Raiska. maan nyt. Homoja. Takalistoon. Voi eikö Ismo. Miksi? läijö Se. näy. Kas Ismo. Raiska. Homoja. tuo Peruna mu. Se. ja Teko. Miksi? Laitetaan nyt. Se. uudelleen. Hei! Laitala. Pelasta se Kyrpä. kukas muu sen Raiska. tekisi, ellei Laitala. Laitala. pistä Mailla. Se. niin päästään Koti. takaisin. Ismo Laitala. Mun 30 senttiä. Peli kaipaa vähän. Se. Joten joudut alas. Helvetin idiotti. Vähän. Sinne vaan. Laitala. Pelasta se Kyrpä. kukas muu sen Raiska. tekisi, ellei Laitala. hei! Laitala. Pistä Mailla. Se. niin päästään Koti. takaisin. Ismo Laitala.